Hei vaan ja hyvää heinäkuuta! Nyt mä muuten asetin paineet itselleni editoida tän huomenna. Oi shit! Tervetuloa pitkästä aikaa VV-vlogin pariin! Mä en saanut viime yönä kovin piakkoin unta, niin mä pyörittelin sitten päässäni ajatuksia, mitä mä voisin tehdä tänään. Ja sitten mulle lopulta pyörähti mieleen, että pitäisköhän mun kaikesta tästä mun suunnitelmasta kuvataan vlogiakin samalla. Ja koska minä tein tuossa keväämällä Instagramissa, jos et vieläkään seuraa mua Instagramissa, niin ihan oikeesti tee se nyt, kyselyn, jossa mä kysyin mun Instagram-seuraajilta, että mikä mun sisältö heitä kiinnostaa. Mä kyselin, että kiinnostaako vlogit, kiinnostaako pelivideot, kiinnostaako valokuvat, striimaaminen, podcastit. Ja todella montaa kiinnosti edelleen mun vlogit. Ja mä oon edelleen tänäkin päivänä, siitä on nyt monia viikkoja, kun mä oon sen pitänyt kuukausiakin. Ja mä olen edelleen tosi hämmentynyt, että niin monta ihmistä ihan oikeasti kiinnostaa mun vlogit edelleen. Ja näin me ollaan taas täällä vanha kunnon vlogi hengessä, eli lähdetään kameran kanssa liikkeelle. Ja kamerassa on. Ja mikäli täällä on joitain uusia, niin tervetuloa mukaan. Olen Veeti ja puhun ihan helvetisti. Mutta mitä nyt tällä heti alkuun, niin valitettavasti meidän täytyisi lähteä käymään työmaalla pikainen työkeikka, joten miten helvetissä. Lähdetäänpä sitten pidemmittä puheitta kohti työmaata. Ne, jotka mua on seurannut pidempään ja etenkin siellä Instagramin puolella, niin varmaankin tietää, että mä olen jo muutaman vuoden ajan ollut uimahallilla töissä ja tein jopa sivarinkin täällä ja pääosin tuolla yläkerrassa uima-altaiden puolella ja allasosaston puolella. Mutta fakta on se, että jopa sitäkin pidempään mä olen kesäisin, kun muut hallin työntekijät on lomalla ja halli on itsessään kiinni, mutta alakerran kuntosali on auki. Niin mä oon jo vuosia siivonut aina tän kuntosalin tälleen kesäisin muutaman kerran viikossa. Ja tää on ehkä jopa viides kesä jo, ja sama kuvio jatkuu tänäkin vuonna, joten Hei oikeesti, lähetän teidät tänne kaappiin oottamaan siksi aikaa, kun mä käyn siivoamassa. Mulla menee semmonen ehkä noin tunti. Ottakaa vaan rauhassa, kattokaa vaikka jotain muuta. Nyt on päivä tulkassa ja ei muuta kuin lähdetään takas kotiin. Dodii, mä tuossa hiukan syöpöttelin ja grindasin Overwatchia ja olis meidän seuraavan päivän operaation aika. Ja hän on tuolla alhaalla. Nimittäin minun PlayStation 4-videopelikonsolini on ollut mulla vuodesta 2014, sain sen silloin joululahjaksi. Ja se on siitä asti hyrrännyt oikeastaan päivittäin, koska vaikka välillä mä en oo ollut pelaamassa, mä oon ollut vaikka reissussa tai todella harvinaisesti mä en oo vaan pelannut sinä päivänä, mut sitten on myös niitä 15 tunnin pelisessioita, että kyllä mä voisin aika safely sanoa, että aika lailla päivittäisellä hurrauksella ollut toi pleikkari viimeiset kohta 6 vuotta. Ja sitä ei ole ikinä puhdistettu millään tavalla. Ja ne, joilla pleikkari on, etenkin tämä ensimmäinen malli, niin tämä ei ole edes teranen malli, vaan tämä on 500-giganen malli, ihan ensimmäisiä. Niin ne, joilla on pleikkari, niin tietää, että viime aikoina on ollut jopa meemiä se, kuinka kovaa ääntä ne pleikkarit pitää. Niin minä tuossa viime yönä vähän tutkiskelin asiaa ja tulin siihen tulokseen, että me voitaisiin vaikka tänään iskän kanssa ottaa operaatioksi tyhjentää toi PlayStation-konsoli kaikesta pölystä sun muusta skeidasta, mitä siellä on. Koska siihen ei ole tosiaan melkein 6 vuoteen kajottu ja se pitää ihan kohtuullista ääntä. Niin kun, siis antakaa mä demonstroin teille.
mä olen nyt laittanut ikkunan kiinni ja ei kuulu mitään ylimääräisiä ääniä, ainoastaan pleikkari. Mä käyn nyt muutamia pelejä teille läpi, esimerkiksi mitä mä pelaan eniten, eli GTA ja Overwatch on ollut huomattavasti hiljaisempia kuin monet muut. Mutta mulla on nyt televisiosta äänet 9, joka on semmonen perinteinen, millä mä pelaan. Silleen niinku iltasin yksinään, jos täällä olen, eikä niinku oo mitään ylimääräistä ääntä. Mut mä kuulen kuitenkin kaiken hyvin. Ja kaikki imuriäänet, mitä kuulette, niin ei ole imuri eikä lentokone, vaan leikkanelone. Whittington Creek, Vermont. On the surface, a picture-perfect suburban dream. While in Cassidy, on the other hand, ruins the neighborhood streets. A recent arrival, the dutiful Providence Happy Joten kuten huomaatte, niin joissain peleissä yhtäkkiä mun pleikkari muuttuu lentokoneeksi, mutta toiset pelit, esimerkiksi GTA ja Overwatch, on silleen niinku ihan fine pelata. Et mä en niinku, se ei oo käsittämätön, mutta esimerkiksi RDR ja Hitmanin tapauksessa, niin se yhtäkkiä vaan nousi, ja Hitmaninkin kohdalla se peittää sen puheen. Ja silloin se on aika käsittelemätöntä, kun se oikeesti huutaa, ja te tiedätte yleisesti, että kaikki äänet tarttuu huonommin mikrofonille, niin te voitte vaan kuvitella, mitä se ihan oikeasti mulle on. Joten vaikka kuinka mun pitäisi olla kohta 20V ja itsenäinen ihminen, niin minä soitan nyt iskälle ja kysyn iskää avuksi tähän operationiin. Itse asiassa mä oon soittanut iskälle aamupäivällä, että onko sillä tänään mitään, joten tää on nyt vähän tämmönen niinku muodon vuoksi soitto, mutta... No hei, missä sitä mennään? No mä pyöräilen sitten. No mä tuun kohta, niin katsellaan sitten, että mitä me tälle keksitään. Jes, hei. Eli nyt se ei muuta kuin johdot irti, pyöräilän porukoille ja sitten katsotaan, mitä konepellin alla on. No niin, pidemmittä puheita, me ollaan Isukin kanssa täällä pihalla. Ja iskallista, mitä ei mitään paineilmaa, vaan tuolla on meillä ihan imuri, missä on semmonen pieni putki siinä päässä, millä me sitten otetaan. Tääkö piti lähteä tuolla? Se lähtee, kun vaan just näin. Siinä oli aika vähän se. Pikkusen, mutta ei mitenkään ihan hirveesti. Täällä on jossain ne ruuvit. Ne on vissiin tosiaan näitten takana. Joo. Tai joidenkin siis näitten. Mä en nyt oo ihan varma, että minkä. Mitenköhän tää lähtee tästä? Se on ne peitelevyissä. Mä haen pattopuukon. Joo. Mua haettava se sarjakin sieltä, että saadaan toi. Joo. Puolta. Sitten ylhäältä mun mielestä vaan lähtää. Okei. Okay. Eikö meinaa osu? Mä en tottaa, mikä tää on tää tästä.
tämä sarja ei käy. Etsimään. Koitusta kasia. Meillä ei siis ole ihan oikeet. Eikö se? Menikö vähän pallin? Mitäs sitten? Hyvä kysymys. Siis kyllä sen pitäis nyt niinku tosta. No niin! Sitten otetaan ne lähikuvat, eli syitä miksi se ehkä pitää ääntä. Siinä on tota hieman tuota pölyä. Täällä on tämmösiä kaikkialla. Ja sitten kohta kurkataan vielä tuo voima lähtee alle. Mitä välejä? Ei se haittaa mitään. Ei haittaa mitään tuohon. Se on vaan pelkkä tuo tuuletin kotelosin, mutta kato. Läheltä ei passaa niinku muita mennä, mutta sen mä ympärän joo. Epäilisin nyt, että se on aika... Herra Jumala! Juman kautta kun puhistu! Tää on helvettiä! Sitten kun mä otan tästä vielä sivuista tota vähän sen... Ei multa. Eikö se ollut siinä? Joo. Noniin, sitten ei muuta kuin mä pakkaan kamaat ja syklaan kotia ja... Katsotaan testiä, että muuttuko mikään. Kyllä vahvasti veikkaan, että muuttuu. Totta kai. Ja näin ollaan takaisin kotosalla ja telkkarin löin just päälle ja sitten ei muuta kuin tuohon paikalle takaisin pleikkari ja katsotaan lähteekö se käyntiin. No niin, nyt on tosiaan kokonaan puhistettu. Pitäis olla kaikki niin kuin ennallaan niin sanotusti, mikään ei pitäisi olla huonosti. Tää virtapiuha kiinni, jos osutaan. Näin, sinne napsahti ja totuuden hetki. Juman kautta! Se käynnistyy ja... Ihan näkyy pleikkarin logo, nyt lähti jotain. Tää on aika pitkään tää pleikkarin logo, mua vähän jännittää. Ihan oikeesti jännittää. Mit vit bro? Hui saakeli! Oli sen verran pitkä toi tauko, että mua vähän jo jännitti, että jos me epäonnistuttiinkin jotain. Se mitä me ekana selvitetään on se, että mennään vaikka tonne RDR, mikä oli... Oi vittu, mä unohdin ton kovaa levyn. No niin, olemme takaisin ja tehdään vaikka niin, että mennään tonne RDR:ään, koska kuten silloin kuultiin silloin aiemmin, niin RDR oli yksi niistä peleistä, mitkä piti ihan hervottomasti ääntä, niin katsotaan miten meille käy tällä kertaa. Kun me ollaan nyt puhistettu ja te näitte itse kuinka paljon sieltä tuli sitä skeidaa, niin nyt kun tämmönen toimenpide on tehty, niin katsotaanpas, että hyödyttiinkö me sitä mitään vai oliko tää vaan ihan ajan hukka. Näin me päästiin peliin. Sitten mä hiljenen ja jäädään sekä minä että te kuuntelemaan, että lähteekö meidän pleikkari lentoon. Okei. Okay. Siis mä oon jo tovin ratsastanut ja mä en kuule yhtään mitään.
Nyt mä kuulen semmoisen pienen nousun. Mä en tiedä, kuuletteko te sitä, se on aika pieni. Siis kyllä voi olla, kuulkaa, niin, että mä pääsen sanomaan, että Juman kautta tää onnistu. Nyt mä avasin ton Overwatchin tonne taustalle ja katsotaan. Siis pääsenkö mä oikeesti sanomaan, että tää onnistu. Koska tää on ollut semmonen kuitenkin minor problem jo mulle hetken aikaa. Niin jos tää ihan oikeesti fiksaantu, niin ai perhana. Ja mä olin siis niinku ihan 100-prosenttisesti valmis siihen, että mikäli mun playkerille tapahtuu jotain prosessissa, niin sit se on niinku, sit se vaan on niin, ja mä pääsen vihdoin, saan niinku vihdoin syyn ostaa itselleni pleikkari Proon, koska mulla on 4K-telkkari, mä tiedän kuinka hiljainen pleikka 4 Pro on, niin siinä on pelkästään kaksi hyvää syytä, miksi mä haluaisin päivittää, mut PS5 tulossa joulukuussa, niin mä toisaalta en haluaisi päivittää. Niin, mä olisin sanonut semmosen hyvän syyn päivittää. Mutta kovasti näyttää siltä, että Juman kautta me selvittiin ilman ongelmia ja vieläpä onnistuttiin ihan oikeesti. Okei, mä pelasin nyt pari peliä Overwatchia ja siis se on oikeesti, melkein voisin käyttää jopa termiä häiritsevän hiljainen. Siis ihan niin kuin mä olisin palannut mun pleikkarin aikajanalla siihen aikaan, kun se on ostettu. Siis semmonen ihan pieni hurina in-gameissa ja gameplayissa, mut ei semmoista mitään staattista. Ihan outoa.